Terve! Saimme workshopissa hyvän kommentin. Tuo digitalisaatio on taas sellainen hienostelutermi. Mitä se on selkokielellä ja käytännössä, jo väsyttää kaikki digitalisaatiot? Silloin Ekillä välähti. Digi on palvelujen tarjoamista 24/7. Musta aivan mahtavasti formuloitu. Siitä saa muuten hyvän haastamismallin. Miten sun oman työn output voisi olla saatavilla 24/7? Mietipä sitä. Miten asiantuntijatyön palvelut, miten johtamisen palvelut, miten varastomiehen palvelut? Jos emme kukin mieti tätä ajossa, niin joku tekee sen puolestamme ja voi tulla meidän ja asiakkaiden väliin. Moni on sitä mieltä, että kaikkea ei voi viedä verkkoon. No ei tietenkään, mutta tosi paljon voi, tiettyyn rajan asti. Fyysisellä ihmiskontaktilla on vieläkin väliä, mutta mitä mieltä olet tästä oman työn 24/7 haastamismallista? Olisiko siitä hyötyä?